DreamClick. Aivan uudenlainen, helposti asennettava lattia. Nyt näytämme, kuinka asennat DreamClick-lattian helposti ja nopeasti. Asentaminen onnistuu jokaiselta. DreamClick on Tee se itse miehen unelmalattia. Kätevän pakkauskokonsa ansiosta DreamClick-lattia on helppo kuljettaa. Se soveltuu sekä liike- että asuintiloihin. DreamClick kestää mainiosti kosteutta. Aluksi on hyvä sekoittaa eri pakkauksissa olevat laudat keskenään. Näin lattia saadaan näyttämään mahdollisimman tasapainoiselta. Varsinaisia alkuvalmisteluja ei tarvita. DreamClick voidaan asentaa suoraan vanhan muovi-, linoleumi-, laatta-, parketti- tai laminaattilattian päälle, ilman että vanhaa lattiaa tarvitsee poistaa. Vinyylilankkuja voidaan työstää viiltämällä mattopuukolla ja taittamalla tai kuviosahalla. Jätä pieni liikkumavara seinän ja kiintokalusteiden väliin. Asentaessasi DreamClick-lattian betonipohjan päälle varmista, että alusta on riittävän kuiva. Suhteellinen kosteus saa olla korkeintaan 85%. Liimaa ei tarvita. Laudat on helppo napsauttaa yhteen. Ainutlaatuinen kiinnitysmekanismi jokaisella sivulla mahdollistaa lautojen liittämisen erisuuntaisesti. Saat lattiastasi näyttävämmän, kun käännät välillä laudan ympäri. Eikä aikaakaan, kun huone on valmis ja pääset nauttimaan uudesta DreamClick-unelmalattiastasi.